Mitä veti holarin? Sebu vai? Ei tässä on mitään järkeä. Aikkeella on hiton kava kuin loira. Jep. No niin, skipattiin yksi väylä ja kaikilla on vähän pinnakireillä, mutta nyt meillä on tässä niinku ehkä tämän kentän yksi mielenkiintoisimpia väyliä edessä, Baldur's Choice. Mehän lähdetään hakemaan. Tää on ehkä niinku yksi mielenkiintoisimpia väyliä täällä. Tosi makea. Kato landscapea sitten. Ihan sairaan siisti. Onko se hyvä? Haluatko vaan mun? Hot! Joka kerta ollut sama vissi. Ihan hyvä. Hyvä lopputulos. Nyt näkee aamusta, että on vähän juhlittu hoolivaneja eilen illalla. Aika rapsakka. Meillä on vika pelipäivä tänään. Mennään testaan Titanic-kenttä. Me ollaan muuten pelattu tossa sillä Nick Faldon kentällä, missä on kolme eri ysireikästä. Niitä ollaan yhdistelty erilaisitte 18 reijän kierroksiksi. Me ollaan joka päivä paitsi eilen pelattu tuplarundit. Eli me ollaan aamulla lähdetty pelaan, oltu klubitalolla kierroksen jälkeen tunti pari syöty siinä ja lähdetty kiertaan toinen rundi vielä. Eilen pelattiin ihan yksi kierros vaan. Vähän rupee olemaan fyysistä jo. Peli on mennyt vaan huonompaan suuntaan, mitä pidemmällä on reissu mennyt. Varmaan just sen takia, että ollaan pelattu niin paljon. Niin. Mutta tässä vähän vielä tämmönen parempi. Nyt on vielä niin ihan kivat kelit onneksi näille vikoille päiville. Niin. Tässä on meidän partsin näkymät. Missä Jesse? Kato! Mä otan mä zoomaan. Otaks sä aree siellä? Häh? Otaks sä aurinkoa siellä? Täällä on hyvä sää. Ei. Joo, sen verran pelkin säistä, että täällä on nyt semmonen parisenkymmentä lämmintä päivisin, kun on niinku aurinkoinen päivä. Et kyllä täällä ihan helmikuus, nyt on helmikuun puoliväli, niin pystyy golfailla ihan mukavasti. Toki semmonen tässä on, että on pikkasen epävakaampaa niinku sää, että meilläkin sato vettä ensimmäistä pari-kolme päivää. Mut nyt kun on nää pari päivää paiston aurinko, niin ihan shortsit ja teepaita, niin pystyy hyvin golfailla. Mut joo. Seuraavaksi lähdetään vähän Titanicille katsoa, millainen kenttä se on. Se pitäisi olla vielä ehkä niinku... En mä tiedä, toi Faldo oli aika vaikea kenttä, mutta ei mikään pitkä. Mut silleen aika tekninen kenttä, niin katsotaan, millainen toi Titanic on. Jäätävän kokoinen tää kompleksi kyllä. Tässä meidän hotla. Spa-osasta, mistä pääsee tonne ulos uimaan. Sitten siellä on pieni fitness-sentteri. Se oli itse asiassa ihan hyvä se sali. Käytiin kattoon siellä, niin siellä oli ihan kivasti kaikkea teknokymin laitteita, niin pääsee ottaa siellä pikku treenejä. Sitten on saunat ja pieni allasalue. No niin, vikat pelit sitten tälle pelekin reissuun. Ja tultiin nyt tänne entinen Titanic-kenttä, nykyinen Kullinan Links, missä on myös yögolfia. Tuossa oli osa meidän porukasta kävi vetääkin täällä eilen yögolfit. Ja vähän jäi harmittaa, olisi itsekin halunnut, mutta 120 tekee 9 reikää. Et silleen green fee on aika hintava, mutta kokemuksen arvoinen kuulemma oli, että olisi ollut kyllä ihan siisti käydä testaa. Mä vaan sen takia mennyt, kun on aika kylmä vielä täällä, niin mä ajattelin, että menee sit silleen oikeesti kunnolla kesällä joskus testaa sen, että on niin kuin lämmin sit yölläkin pelata, niin täytyy se jossain kohti kyllä käydä testaa. Joo, tässä näkyy nyt niin kuin Kullinanin harkka-aluetta vähän ja tuolla näkyy noin valot justin. Eli tällä puolella tässä Kullinanilla niin pelataan sitä yögolfia, niin tuolla on tommoset tosi isot valot tuolla.
väylien sivuilla. Hello, hello. Meillä on mittelöt. Vedetään kuin par femma. Täysiä kilpaa. Vedetään täysiä, eli lyödään palloa niin kuin saadaan ja sitten katsotaan mihin se menee. Niin. Ja tehdään todennäköisesti tuplapoki. Ja voittaja voittaa bagi. Tämä on ehkä makein golfauto, mitä mä oon ikinä nähnyt. Ihan fiiliksis tästä. Mitä on vittu? Katsotaan. Oho! Täällä on ihan kokua. Siitä sais Juhokin päivitettyä nyt vähän driveri. Niin. Olisiko jotain demomailoja? Tästä vikollekin ja sille uudet käsit. Siinä olisi oikeesti meinaa. Kato sit tota 149 jotain demoja. Toi on ihan hyvä toi Maverikki. Niin. Mulla oli tää mun eka driver. Se on niinku ennen Roguea vissiin oli toi Maverikki, eikö sulla? Ihan hyvän kokoinen pro-soppi kyllä. Mä haluun ton bagi. Sairaan makina. Mikä tää? Tää on joku näitten rukouspiste. Ei kun sori, se on tommonen kenkä juttu. Mitä näin? Mitä näin oli? Näin näyttää siis... Ei nyt mitenkään... Näyttää vähän anaalitapeella. Ai vähän! Suukot kookkaat, semmoset kyllä. Vittu tää on muuten hieno, hei. Miksei me tänne tuota? Ihan sairaan make. Jep. On prameeta. Vähän hotellin baaria siinä ja... Ei vitsi. Kyllä nyt niinku... Nyt silmä lepää kyllä, hei. No ei sun tarvi noin lämpimästi mua kehua. Täällä on niinku... Täällä on mieskarkki. Mä tilasin pizzan ja burgerin. Ja ranskalaiset. Morje. Ja ranskalaiset. Ja Moskoon viulit. Nyt on muuten hei hölliä. Ai että. Nyt on hieno kenttä. Ihan minttikunnossa. Nyt on tosi makea kenttä tää Kullikan. Nyt on tosi makea kenttä tää Kullinan. Linksi. Ja ihan siis virheettömässä kunnossa. Ihan siis kilpatason kenttä. Tälle kyllä tästä nyt niinku ensinäkemältä niin vahva suositus. Todella niinku kauniit maisemat ja ihan siis niinku ihan huippukunnossa greenit ja tiipoksitkin. Tiipoksit näyttää niinku greeneiltä. Luovas keskellä. Hyvä veto! Okei, meillä jatkuu tänään eilisen bagipelit. Kumpi voittaa bagi? Selviää nyt. Kyllä. Peace. Jesse voi toimittaa. Vittu se hipo. Ja kenttä nätti oli. Toi oli kyllä niinku todella rohkea linja.
Mikä on sun taktiikka? Driveri keskellä väylää ja siitä kakkosella päälle ja eagle putti ohi ja pirkku sisään. Okei. Semmonen. Aikamoinen vastatuuli, joten ei ne välttämättä mitään ihan maailman pisimpiä ole, mutta... 194 metriä lipulle. Otetaan tota hybridi. Hysse. Hysy. Hysäri. Joo. 194 stongalle. Joo. Mä en kyllä. Tää muistat toi on tossa. Joo. Tossa koko ajan mennä astuusta päälle. Kriini on siis tuolla. Juoksee. Älä mene punoon. Tää on par femma, ei mitään hätää. Joo, mä vähän toppasin sen. Aikamoinen vastatuuli. Mä lyön sen kutosella kyllä. Mä olisin muuten ottanut seiskan, mutta nyt kun on tämmönen vasta. Jäi siihen pringelle. Okei, mulla on 41 metriä lipulle. Se rulli. Joku 200 metriä. 154. Kattokaa noita bunkkereita, onko pikkasen kaunista valkoista hiekkaa. Ei siellä. Se oli vähän liian kliini osuma. Se siellä lähti vähän liian kermanen. Kermanen tuolta punusta, se oli liian kliini osuma. Ei tullut hiekkaa messiin ollenkaan. Joo, se tuntui ihan buter. Butter chicken. Butter chicken. Mä oon tossa, mun lähtee siitä kolmonen. Nyt pitäis nakutella se estraadille. Jää sinne, kyllä. Se oli se aika jäi hyvä. Sinne kakkoselle. Okei, mulla tuli luonnonbunkkeri. Tästä lähtee flopari. Tästä on varmaan joku 40-30 lipulle ehkä. Lähteekö floppi vai? Elikkä reissusta on palattu, palauduttu. En tiedä onko palauduttu vielä, mutta palattu ainakin. Ihan mukava toi viimeinen kenttä, missä pelattiin, eli se kullina, niin mä tykkäsin siitä aika paljon. Varmaan ihan sen takia, koska se oli aika leveätä väylää. Niin siellä pysyi sentäs niinku, vaikka vähän avaukset oli hakusessa, niin sai tehty ihan tulosta. Mä laitan tähän nyt tuloskortin, mitä mä pelasin ton pikan rundin. Ihan kiva, että sai tämmösen ihan ok kierroksen tähän niinku ennen kautta vielä Suomen kautta, niin tota, pelattuu jo. Ja mulla oli siis koko reissu oli silleen, että raudat toimi tosi hyvin, puttaus oli ihan ok, mutta avaukset oli vähän hakusessa. Ja sitten tämä Faldon kenttä, missä pelattiin, niin se oli aika tiukka, aika kapea, niin se ei antanut kyllä yhtään anteeksi, jos siellä söhelsi driverin kanssa. Niin sen takia tämä kullinen kenttä sopi mulle paljon paremmin, koska siellä oli huomattavasti leveämmät väylät ja oli vähän kivempi tehdä tulos siellä. Mutta ihan ok peliä silti. Meillä on tässä nyt pari seuraavaa reissuakin sitten jo varattuna. Lähdetään ensin Skåneen, Etelä-Ruotsiin. Meillä on siellä kolme rundia, kolme eri kenttää, mitä käydään pelaamassa. Se tulee tässä nyt niin kuin aika lailla pääsiäisen tienoilla. Ja sitten seuraava reissu on, me lennetään ensin Nizzaan. Ja mä oon siellä pari päivää. Sitten mä kelasin siitä lähteä junalla. Mä haluaisin käydä Torinossa ja Firenzessä. Ja sen jälkeen mä jatkan junalla siitä Roomaan, mihin tulee sitten pentit. Ja meillä on siellä varattuna sitten, olisiko meillä 5 kierrosta, 30 sinne varattuna. Hei, jos sua kiinnostaa tämmönen B-logityyppinen matsku ja tämmönen, että mä kuvaan näistä reissuista vähän niinku semmoista, mitä siellä muutakin tapahtuu kuin pelkkää golfia, niin paina peukkuu tällä videolla. Ja jos sä oot jaksanut tänne asti katsoa videon, niin kiitos siitä, pistä kanava tilaukseen ja me nähdään sitten ensi videon parissa. Puh!